alas! Tuu alas niin saat! Tuu alas, me ei ole keritty vielä mitään. Miltä ihmiset näyttävät sieltä ylhäältä päin katsottuna? Näyttävät jotenkin litteiltä. Hyvä. Ihmistä kuuluu katsoa ylhäältä päin. Läksyt on tekemättä. Tule alas sieltä. Tule alas. Tule alas, että voisin nostaa sinut korkeammalle. Tule alas, että pysyisitkin täällä. Tule ihmisten tasolle ja opi.